Namaste, ihanat joogit ja tervetuloa mukaan tähän seuraavaan Yin Yang joogaan. Oikein lempeä, rauhallisessa tahdissa kulkeva jooga, joka on suunnattu niska-hartiaseudulle. Mun nimi on Diana ja ihanaa, että oot löytänyt tänään tänne mun kanssa kauniiseen Sipoo-saaristoon joogailemaan. Mukaan tarvitset tänään vaan pari blokkia tai jotain vähän jämäkkää, vaikka sohvatyynyä, pyyherullaa viimeiseen asentoon. Aloitellaan harjoitus lapsen asennosta. Voit tuoda sieltä polvia hieman erilleen, isot varpaat yhteen ja lähdetään kävelemään käsiä rauhallisesti kohti matoetuosaa. Laske otsa alas. Päästä irti. Anna hartioitte tipahtaa, kun hengität ulos. Löydä yhteys oman itseesi. Päästä irti kaikesta sellaista, mikä ei liity tähän hetkeen. Tulevaisuus, menneisyys, on läsnä. Keskity hengitykseen, keskity kehon tuntemuksiin. Jos haluat vähän syvempää venytystä, niin tuo sieltä kämmeniä yhteen, kyynärpäitä koukkuun ja laske kämmenet niskan taakse. Astu vähän kyynärpäitä eteenpäin, päästä irti. Tunne, kuinka koko selkä venyy, ojentajat, rintakehä. Ja muista käyttää sitä syvää hengitystä. Rentoutat lihakset. Laske sitten kädet takaisin lattiaan, nostetaan päätä ja siirretään konttausasentoon. Konttausasennossa lähdetään lehmä-kissa-sarjaan. Sisähengityksen notkistat vähän selkää ja uloshengityksen pyöristät selkää. Sisähengityksen taas rintakehä nousee. Uloshengityksellä vedät yläselkää kohti kattoa. Jatka vielä pari kierrosta oman hengityksen rytmissä. Paina kämmeniä lattiaa, kun pyöristät selän. Viimeisen kerran selkä oikein pyöreäksi ja sitten voidaan palata takaisin keskelle. Seuraavaksi siirrytään yläselkää venyttelemään. Saat tukea sieltä vähän vasemmalla kädellä ja lähtee tuomaan sieltä sitä oikeaa kättä rinnan alta vasemmalle. Laske poski alas lattiaan taikka otsa. Voit siirtää vasenta kättä hieman eteenpäin tukemaan. Kato, ettei lantio kellahda hirveästi sinne kyljelle, vaan pidät lantio keskellä. Nauti siitä venytyksessä, mikä tuntuu lapaluun ja selkärangan välissä. Hengitä syvää. Ja ole taas läsnä. Tuetaan sitten vasemmalla kädellä, lähdetään nousemaan ylös ja oikea käsi pääsee sitten vuorostaan tukemaan. Vasen käsi liukuu sieltä rinnan alta oikealle. Laske vasen kylki päästä alas lattiaan. Hengitä syvää. Tunne se hengitys siellä lapaluitten välissä. Pysähdy hetkeksi nauttimaan tästä ihanasta venytyksestä.
Oikea käsi taas lähtee tukemaan. Vapauta vasen käsi ja siirry sitten vatsallesi. Kun olet siirtynyt vatsalle, niin tuo käsiä sivulle, kyynärpäät koukkuun ja nouse ihan sormen päille. Nosta rintakehä sisään hengityksellä ja sitten ulos hengityksen laske oikea olkapää kohti lattiaa. Taas ylös ja vasen olkapää kohti lattiaa. Jatka näin pari kierrosta ja nouset. Laske oikeeta olkapäätä alas. Ylös. Ja pyöräytä vasen olkapää kohti lattiaa. Palaa sieltä takaisin ylös. Ja vielä viimeisen kerran kumpikin puoli. Tullaan sitten keskelle ja laskeudutaan alas, rinta alas lattiaan. Vasen käsi tulee suoraan sinne sivulle, kämmen on kääntynyt alaspäin. Lähde pyöräyttää itseäsi vasemmalle kyljelle ja voit jopa tuoda sen oikean jalan sinne vasemmalle taakse. Voit myös halutessasi, jos haluat vähän enemmän syvempää venytystä, niin tuoda sen sun oikean kyynärvarren kämmenen sinne alaselälle. Voit totta kai myös jättää käden sinne eteen. Kuuntele omaa kehoa, tarkkaile mikä sopii sulle just tänään. Tulla sitten takaisin keskelle ja vaiha puolta. Oikea käsi tulee sinne selän taakse, tuot oikealle kyljelle. Vasen polvi voi tulla koukkuun ja voi astua sen vaikka ihan sinne oikean jalan taakse. Halutessasi voit jopa sen vasemman kämmenenkin viedä sinne alaselälle, mutta ei ole pakko. Esimerkki, jos niska jää hirveästi roikkumaan, niin sen vaikka sen vasemman käden voi tuoda sinne pään alle tukemaan hieman kuin tyynyksi. Huomaa vahva avaus rintakehässä, kuinka sinne olkaniveleen tulee lisää liikkuvuutta. Hengitä. Tunne rintakehän vatsan nousu sisähengityksellä ja uloshengityksellä, kuinka rinta laskeutuu, vatsa vetää sisäpäin. Sitten siirrytään sieltä takaisin vatsalle ja otetaan selänkierto. Lähde tukemaan vasemmalla kädellä, tuo vasen polvi koukkuu ja tuo sieltä oikea käsi taas rinnan alta, vähän niin kuin äskenkin tehtiin. Sitten saa pyörättää sieltä yläselälles. Avaa se vasen käsi sinne lattialle sivulle. Pysytään tässä hetki. Ja taas vahva avaus rintarangassa. Ihana selänkierto, joka hoitaa koko selkärankaa, välilevyjä, alaselkää ja jopa ihan pakaraa lihasta lantiota. Lähde sitten rauhallisesti palamaan takaisin. Eka pyöräytät sen vasemman käden tukemaan, suoristat jalaa ja vapauta oikea käsi. Sitten rintakehä nousee, vasen käsi liukuu sieltä rinnan alta, tuo oikea polvi koukkuun ja avaa sieltä oikea käsi sivulle.
käännä kasvojakin vähän sinne oikealle ja saat sitten taas ihanan tommosen niska venytyksen. Pysähdyt ja hengitä. Hengitä sinne ihan palleeseen asti. Lähde sitten palaamaan takaisin vatsalle rauhallisesti. Tuo kädet rinnan viereen ja työnnä sieltä itsesi. Työnnät sitten itsesi sieltä ylös ja käy istumaan kantapäille. Jos ei tunnu hyvältä, niin istu vaikka sinne ristiistuntaan. Lähde tuomaan kädet sivukautta ylös. Risti sormet sinne takaraivolle. Avaa sisähengityksen rintakehä ja ulos hengityksen. Pyöristä selkä, tuo kyynärpäitä yhteen. Avaa taas sisähengityksellä rinta. Ja ulos hengityksellä pyöristä selkä, kyynärpäät yhteen. Vielä kerran sisähengitys avaa. Ja ulos hengityksellä tuo kyynärpäitä yhteen. Avataan rintakehä oikein kunnolla. Ja sitten lähdet sieltä pyörittelemään ylävartaloa oikealle ja vasemmalle. Eli semmoisia miniselänkiertoja oikealle ja vasemmalle. Saadaan vähän se tilaa sinne hartioihin ja yläselkää. Vapautetaan sitten kädet alas, risti sormet selän takaa. Hengitä syvää sisään. Tuo lapaluut yhteen, nosta rinta. Käännä päätä vähän vasemmalle ja oikealle. Tuossa kyynärpäitä koukkuu ja ne ristityt sormet sinne oikealle puolelle kylkeen. Lähde laskemaan päätä alas oikealle. Päästä vasen hartia ihan rennoksi. Vahva venytys siinä niskahartiaseudulla. Tuu takaisin keskelle ja siirrä nyrkit sitten ja siirrä nyrkit vasemmalle puolelle. Laske päätä alas sinne vasemmalle. Korva kohti olkapäätä. Anna oikea hartia tipahtaa alas. Voi kuvitella, että se oikea korva nousee sieltä ylös kohti kattoa. Vapauta sitten kädet. Tuo kädet eteen ja lähde tuomaan oikea kyynärpää vasemman alta. Tuo kyynärpäät koukkuu tai nappaat kiinni sieltä hartioista. Tai sit ranteet ristiin. Voit myös ottaa kiinni peukalosta. Pyöristä selkä, laske kyynärpäät alas rintaan. Tunne venytys yläselässä. Nostat sitten kyynärpäitä rauhallisesti ylös ja tuot vielä hetkeksi eteenpäin. Vedät kyynärvarsia eteenpäin. Ja sitten vapauta kyynärpäät sivulle, kaktuskädet. Sieltä kädet liukuu taas eteen vasen, kyynärpää oikea alta, joko ranteet yhteen tai hartioista kiinni. Lähde seuraavalla uloshengityksellä tuomaan kyynärpäitä alas, pyöristä selkä, tunne taas vahva venytys siellä lapaluitten välissä. Muista hengittää, älä pidätä hengitystäsi. Nosta sisähengityksellä taas kyynärpäitä. Ja ulos, tuo sitten kyynärpäät keskelle, vedä vielä kyynärvarsia eteenpäin. Avataan taas kaktuskädet, kyynärpäät sivulle.
Hyvä. Ja kädet sieltä rauhallisesti alas. Sitten saadaankin siirtyä ihan meidän viimeisimpiin asentoihin. Otetaan kala-asento, eli voit asettaa joko kaksi blokkia tällä tavalla, yksi tukemaan lapaluita ja yksi takaraivoa, tai sitten ne ihan tälleen putkeen, eli jos sulla on vaikka siellä tyyny käytössä, niin aseta se sohvatyyny tai pyyherulla sinne yläselän ja takaraivon alle. Sitten avaa sieltä käsiä oikein kunnolla sivulle, käännä kämmenet ylöspäin. Jos on blokit käytössä ja asettelet ne tälle, että yksi tukee lapaluita, toinen päätä, niin pidä huoli, että se blokki ei jää liian alas. Eli se on tosissaan siellä tukemassa lapaluita eikä keskiselkää. Pyöräytä kämmenet kohti kattoa. Olkanivel ulkokiertoon. Jalat saat pitää joko sitten suorina, tai jos haluat tuoda polvia koukkuun, jalkapohjat yhteen perhosasentoon. Pysähdytään tähän hetkeksi. Annetaan tämän ihanan asennon avata meidän hartiat, sydämen, keuhkot, yläselän. Nyt kun lähdetään poistumaan tästä asennosta, tee se mahdollisimman rauhallisesti. Tuo vähän polvia koukkuun. Voit joko pyörättää sivuun kautta ylös istumaan tai ihan tukea käsillä. Nojaa sinne reisiin, laske päätä polviin. Ja sitten siirry vielä hetkeksi ristiistuntaan. Tää kämmene kohti kattoa, nostetaan kädet ylös. Ja kädet takaisin alas. Vielä kerran kämmenet ylös. Lähde tuomaan käsiä kohti kattoa. Tällä kertaa risti sormet. Käännä kämmen ylös kohti kattoa. Paina kattoa poispäin ja sitten pyöristä selkä. Paina kämmeniä eteenpäin. Sisään hengityksellä takaisin ylös, vedä lapaluita alaspäin, vapauta kädet ja tuodaan käsiä yhteen sydämelle. Sulje hetkeksi silmät, tunne kiitollisuutta omasta terveydestä, siitä että sä otit tän pienen askeleen ja astuit tähän harjoitukseen tänään, lähdit parantumaan, lähdit ottamaan omaa aikaa. Iso kiitos sulle, kun olit tänään täällä mun kanssa. Me nähdään taas seuraavissa harjoituksissa. Namaste.
ihaninta päivänjatkoa sulle. Kiitos, että olit täällä mun kanssa tänään. Nähdään. Moikka!